Huomenta ystävät, se on taas maanantai, kello on yli 7 ja on aika ruveta tekemään makkaraa. Tänään tehdään lampaasta merguezia. Lammashan on Suomessa aika aliarvostettu liha. Ainakin oma kokemus on täysin päinvastainen. Meillä täällä Lieksassa isäntärenki kasvattaa aivan huikeata Suomen lammasta. Sitä ei boostata kasvuun viljalla, vaan se syö korsirehua, heinää, kesät laitumella. Ja onpahan kuulkaa sellainen raaka-aine, ettei ole paremmasta väliä. Toimii niin nyhtölihana ihan missä tahansa lammasruuassa, lammaskaalissa ja tässä tapauksessa makkarana. Merguez on tuolta Tunisian suunnalta, Pohjois-Afrikan suunnalta tuleva makkara, erittäin mausteinen, ei ehkä ainakaan oman suhun hirmu tulinen. Mausteita siihen tulee tosi paljon. Tässä näkyy se, mitä tulee 9 kilon lihaa. Siellä on mustapippuria, kuminaa, korianteria, savupaprikaa, chiliä reippaasti. Siellä on maustepippuria, valkosipulia ja harissakastiketta. Ja tuohon lyödään vielä 0,5 litraa vettä, niin vot. Ja makkaran teossahan se taika on, että lihat pitää olla todella kylmät. Nämä on nyt käynyt pakastimessa sen verran, että ollaan siellä ehkä -2–3 asteessa. Lähdetään tosta pilkkomaan ja maustamaan ja sen jälkeen lihamyllyyn ja siitä eteenpäin.